No se on sitten tietysti hyvää huomenta ja tervetuloa Tapio Teen kyytiin. Tänään tässä Vantaajoen varressa ajetaan Joki Gravel 2021 niminen pyöräilytapahtuma. Tässä Joki Gravel -tapahtumassa ajetaan tämä näytöllä näkyvä 10 kilometrin lenkki 30 kertaa. Tarkoituksena saada ajettua siis 300 kilometriä brevetti-aikataulussa 20 tuntia. Säännöt on hyvin vapaat. Huoltoa saa harrastaa ihan miten haluaa ja ei haittaa, jos reitiltä poistuu hetkeksi. Noin esimerkiksi. Reitti menee suurimmilta osin hiekka- ja sorateillä tässä Vantaajoen lähimaastoissa sekä pikkupätkiä asfalttiteillä. Itse olen parhaillaan nyt matkalla tonne lähtöpaikalle Pukimäishellin nurkille. Kello tulee kohta 8 ja erään osallistujan kanssa on sovittu, että näiltä nurkilta starttaillaan. Meitä on siis kaiken kaikkiaan 3 osallistujaa tähän ilmoittautunut. Tervetuloa tänne katsomon puolelle myös. Tässä on semmonen puolen tunnin pyöräilyshou edessä, joten on paikallaan jotakin naposteltavaa varata tänne itselleni, jotta jaksaa koko hienon pyöräilytapahtuman ajan pysyä virkeänä. Oi että, nyt on hieno pyöräilypäivä tulossa. Kun on tällainen underground-henkinen, do-it-yourself-tyyppinen pyöräilytapahtuma. Vaimokin sanoi, että aivan kajahtanut idea. Saas nähdä mitä tästä tulee. No niin, tapahtuma starttas. Kello on 8.05 meikäläisen mittarin mukaan. Täällä on 2 kuskia lähtöviivolta starttailu. Siellä on yleisöä saapunut paikalle. Peura juoksee pellolla. Oho! Se ei ollut lentokone, se oli ukkone. Tapahtuman yllä on tummat pilvet. Ihan konkreettisesti. Se ei muuten ollut peltipoliisi, se oli salama. Emme säilyneet kuivana edes ensimmäisen kierroksen loppuun asti. Ehdinkin miettiä, mikä siinä on, että aina kun minä järjestän 300, tuntuu tulevan vettä jossain kohtaa matkaa oikein urakalla.
No ei auttanut muu kuin vetää sadekamppeet niskaan ja jatkaa matkaa. Ehkä kilometri siitä eteenpäin, kun vedettiin sadevaatteet niskaan, sade oli yltynyt jo tähän pisteeseen. Sitten on aika vilkasta vähän ekan kierroksen statistiikkaa. Tuo hitusen vajaa 10 kierros meni noin 28 minuuttiin ja ajon aikainen keskinopeus oli vähän yli 21 kilometriä tunnissa, joka oli hyvin tyypillistä tämänkin päivän ajolle nopeuden osalta. Ja se on muuten aina paras hetki tuolla tien päällä, kun vaimo soittelee kotoa ja kysyy, että miten siellä oikein menee. Kyllä täällä pyöräillä joo, hyvin ukkonen lyö. Voimaa salamasta. Joo. Tosiaan toista kierrosta mennään Jokigravel 2021. Ukkonen pyörii tässä jossain aika lähellä. Sade ei ole enää niin rankkaa kuin äsken. Hetkeksi sade todella laantuikin, mutta ukkonen pyöri tapahtuman yllä. Pongasin oikein kunnon salaman. Jälkikäteen sitä mietti, että olisiko ollut viisaampaa jättää nuo puheet sateen laantumisesta todellakin sanomatta. Kyllä on märkää! Voi hyvät pojat! Mikä asti mun ajokaveri on kerennyt? No nyt se viskaa semmosia golfpallon kokoisia rakkeita. Onneksi mulla on kypärä päässä. Lievästi sanottuna kajahtanutta touhua kyllä. Eihän minä enää tiedä, onko tämä Gravel Road vai onko tämä joki. Ja täällä saa muuten oikeasti ajella varovasti, jos tämä painuu aivan lommolle tämä tiekin. Sen verran rankasti viskaa vettä kyllä. Sen verran kiehuu tuo tienpinta, että siihenkö perunoita nakkaisi, niin olisi kypsiä 5 minuutissa. Se tässä sateessa on ehkä positiivista, että nesteytys tapahtuu tuolta taivaalta suoraan ihmisen niskaan. Ei tarvitse pullosta kaataa erikseen. Sajekkelissä on hyvä tiedostaa se, että siinä varmaan kuluu 1,5–2 kertaa enemmän energiaa, kun pitää kuitenkin tässä lievästi sanottuna märkänä pysyvän lämpimänä. Tuossa kun ajokaverin kanssa osuttiin samaan aikaan Kehä Ykkösen sillan alle tuossa jokivarressa, minä totesin, että minä lähden kyllä hakkeen evästä tuolta kaupasta. Energiaa on saatava. Vaatii pikkusen lujaa randonneur mielialaa lähteä tuonne jatkamaan. Ei se mitään, ruokaa riittää. Siinä on tonnikala kolmio leipää. Onneksi tänään ei tarvi leimailla brevettikortteja. Ne menis muusiksi tässä säässä. Ai nami nami. Tonnikalaa. No niin, jokunen hetki takaperin on syöty nuo
evähät tuossa Savelan K-Marketin lipan alla. Sen jälkeen viskasi vettä oikeesti niin paljon, että en mä tohtinut kameraa kaivaa edes essiin. Paikotellen on vähän railulla ja lommulla tämä hiekkatiekin. Katsoin tuossa käskyhaltijan tiellä. Autot melkein niinkö ui vetisissä urissa. Nimensä veroinen tapahtuma. Joki Gravel 2021. Ei tiedä, onko ajamassa joessa vai hiekkatiellä. Paljon on Tuomarin kylän kartanosta vettä virrannut. Ai ai. Kesästä sateen ropinaa. Eihän mulla oikeastaan mitään hätää. Kaikki on aivan loistavasti. Oma tapahtuma omilla rennoilla säännöillä. Ainakin yksi ihminen lähtenyt mukaan ja toinen ilmoitti ehkä saapuvansa paikan päälle. Niin ja sitten minä totta kai täällä näin pyörälläni polkemassa. Juu, ei ne sen ihmeempiä. Ai vitsi, taas on vähän tämmönen viliposa tunne ennen kuin tästä taas konhet lähtee käyntiin pikku paussin päälle. Minä en luovuta. Enkä ala muuten katsoa säätiejotusta. Siinä jos jossakin vois epäusko iskiä. Kyllä tämä menee siihen kategoriaan sarjassamme ja omaperäisimmät omatoimipyöräilytapahtumat koskaan. Äsken oli horkkaa tuossa, kun käännyin tuossa Tapani Vainion uimarannan jälkeen tänne tähän suuntaan. Nyt on taas lämmin ja hyvä olo. Pikkusen sateilee. Ei hätää. Mutta niin se on vaan aina semmoisten henkisten vastoinkäymisten tai henkisten paineiden alla itsensä kasattava ja luotettava, että ehkä renkaat pyörii jotenkin, joskus ketjut kolisee ja brevetit ei kesken jää. Se on semmonen meikäläisen voimaruno kappaleesta, jonka itse sepitin. Sen nimi on Randonneur elämää. Se, että ollaan täällä päin, tarkoittaa sitä, että 6. kierros alkaa olemaan muutama kilometriä vaille paketissa. Suklaapatukka teki taas tyypilliset temppunsa, nosti yleistä vireystilaa ja johon taas pyörä lentää satteesta huolimatta. Jossain kohtaa sitten voisin hakea evästä. Sitten kun fiilis niin sanoo. Tähän asti edelleen kaikki hyvin. No niin, 59,6 kilsaa, 6 kierrosta takana ja kello on ties mitä. Tämä kohta reitistä on kuitenkin ehkä yksi herkullisin pätkä näin kesäaikaan. Tykkään tästä kaikesta vehreydestä ja puustosta tässä tien ympärillä. Tuntuu niin kuin olisi jossain rooppisessa sajen mehtässä. Ja sajen mehtähän tämä onkin, kun täällä sattaa. Edessä on taas reissun kovin nousu. Ainakin minun diagnostiikkani mukaan. Ja sitten taas lasketaan. Onkohan vielä 23 kertaa tämä lasku laskettavana? No, olosuhteet vaihtelee kyllä. Täytyy sanoa, että ei käy tylsäksi. Mulla on hauskaa. No niin. Semmonen melkein 63 kilsaa päästy yhdellä pullollisella. Viimeistään sitten kun toinen pullo on tyhjä, mä pysähdyn jollekin perusteellisemmalle paussille. Voiko tämä nyt kestäisi?
Ai ai, ei hyvältä näytä. Näitä ajatuksia tässä pyöritellessä mietin, että missä ja mitä sitä seuraavaksi söisi. Kävisikö hellillä vai tyytyisikö pistäytymään kaupassa hakemassa banaania ja pähkinää ja suklaata ja semmoista. Sitä on syytä pohtia. Kello käy varmasti jotakin puolta päivää tällä hetkellä. Se on lounasa-aika. Jos on tällainen niinku suoraan aamupalapöydästä lähtenyt veivailehen, niin on ihan mukava seurata tuommoista tavanomaista säännöllistä ateriarytmiä. Sämpylä, kahvi, pulla, mehu, limunaati. Siinä voisi olla kyllä semmonen cocktail, että pyörä suorastaan lentää eteenpäin. Seuraavat 80 kilometriä ensimmäisen 80 kilometrin jälkeen. Tässä kohtaa sitten lähdin käymään päiväkahvilla tuolla Pukimäen Shellillä ja ostin myös vähän evästä. Kaveri sattui sinne samaan aikaan ja siinä vähän rupateltiin ja vaihdettiin kuulumisia. Sää muuttui aurinkoisemmaksi ja kuivaksi ja mieliala kohosi kummasti, kun sai hyvin syöneenä ja kuivana lähteä jatkamaan pitkän matkan ajamista. Taisi olla 11 kierros mulla. 110 kilsaa kohta mittarissa. Mulla oli 12 ja 130 mittarissa. No niin, se on hyvä. Sovittiin ajokaverin kanssa, että hän saa laskea kokonaiskilometrimääränsä matkan kotoa lähtöpaikalle, joten hänellä noita kilometrejä tässä vaiheessa oli hieman enemmän. Tässä kohtaa myös meidän mukaamme liittyi tapahtuman kolmas osallistuja, joka ajoi meidän kanssa noin 100 kilometriä. Ja lähdettiin muuten taas käymään Pukimäen Shellillä munkkikahvilla. Nami, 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 nami. Maistuu sekä eväät että tauko että ajaminen. Melkein 140 täynnä. Kolkutellaan puolta väliä pikkuhiljaa. Hyvä fiilis. Valmiina jatkamaan. 300 täynnä 138 ja risat. Nyt lähtee 15 kierros. Näiltä munkkikahveilta ei kerettykään kauas, kun minä keksin, että hei, meidän pitää saada oma spontaani huoltopiste tuohon Pukimäen rantapuistoon. No otin sitten Otsoon yhteyttä ja kysyin, että kerkeäisikö käydä kaupassa ja tuoda vähän banaania, pillimehua, suklaapatukkaa ja sen semmoista. Noin puolen tunnin varoajalla Otso kerkesi tämän homman tehdä ja sitten seuraavalla kierroksella Pukimäen rantapuistossa olikin jo täydelliset kekkerit pystyssä tapahtuman jokaiselle osallistujalle. Sinä toit mulle evästä ja mä toin sulle pumpun. Kiitos. Pääset kotiin asti. Parannut. Mulla rupesi sateessa muotoutumaan tuo nahkapenkki aivan uusiksi. Ai jaa. Siitä tuli epämuodostunut. Epäkesko. Joo, täytyy rasvata se reissun jälkeen. Tarkkasilmäisimmät katsojat saattaa muistaa meidän, oliko se helmikuinen vai? Se oli helmikuun puolessa välissä Hapansilakka-reissu tuolla. Tässä makkaranpaistopaikalla on nautiskeltu muutakin kuin
banaania ja pilliä. Joo. Ja Se oli hyvä, kun tässä oli se toinen porukka paistamassa makkaraa. Ja ne rupesi kysyä, että eikö tuossa se jäteveden puhdistamo kilometrin päässä, että se taitaa vähän haista. Puoliväliin päästy reissu eka pannaani. Hyvä. Parasta reissussa oli pannaan. Kyllä. Parasta oli syöminen ja pannaan. Näin jo. Pannaani syöminen. Juoksi muuten ennätysajan tänään. Oot sä kova mies. Mitä omasta kellosta katsoin, niin se ei ollut niin hyvä, mutta sitten kun meni netistä katsomaan, niin 10 sekunnilla parani. Oho. Tunti 46 ja 8. On tarkkaa hommaa tuo puolimaratonin juokseminen, kun sekunnista puhutaan. Täällä on evästä, jos tarvit. Evästä saatavilla. Siitä saa ottaa. Pillimehua ja marspatukka ja sen. Pyöräilyseura tarjoaa. Ota sitten kaikki lähtiessä vaan laukkuun. Joo. Jaksat. Kyllä näkee, että tänään on muuten ajettu. Etuvaihtajan ei ole paljon koskemista ennen kuin pyörä on kunnolla pesty. On pikkusen kurassa paikat. Huhhuh. 17.35 kello. No niin, sitten mennään. Onnea matkaan. Kiitos. 150 kilometrin taivaltaminen oli vienyt sellaisen 9 tuntia. Minua väsytti. Onneksi tunnelma oli hilpeä tuossa tauon aikana. Ja tätä tasaista kilometrien keräämistä sai tehdä ajokaverin kanssa. Ajoseura nimittäin antaa paljon voimaa ja motivaatiota ajamiseen vaihtelevissa olosuhteissa. Aika pitkään saatiinkin poutasäässä ajaa, ennen kuin seuraava sade meidät taas yllätti. 20. kiekka starttasi. Alkoi satamaan, veetti säetakit päälle. Kun 200 kilsaa alkoi olemaan mittarissa, alkoi tuntua siltä, että olisi taas pienen kahvipaussin aika ja päätettiin lähteä Pukinmäen Shellille nauttimaan 200 sen kahvin. Oksun Shelli on tänään toimittanut ruokapaikan virkaa. Siellä on syöty lounas, päivällinen ja iltapala. Nyt iltapalan jälkeen on sitten semmonen about 10 kierrosta jäljellä. Siihen asti, että 300 on täynnä, niin sitten Jokigravelin täysmatkaa ajettu. Aika sillä stabiili fiilis. Alkumatkan sateet oli aika voimia vievää. Nyt sitten jalat on ilmoitellut aika hyvin, milloin on ollut ruokapausien aika, ja ne on aika hyvin mennyt näiden normaalien ruoka-aikojen mukaan. Jopa se on usvaa. – 22. kierros on tulossa pian päätökseen. Katulyslit syttyvät. About 8 kierrosta vielä jäljellä. Vai 9. Sitten mä nyt oon se voinut laskuja. Tuli hetki sitten 220 täyteen. Turvallista kotimatkaa. Kiitos ajoseurasta. Pidetään yhteyksiä. Joo. Joo. No niin, illanjatkot. Moi moi. Mulla on semmonen fiilis, että varmasti tällä videolla tämän reitin jokainen nurkka ja kolkka on tullut tutuksi. Aamulla sattesa lähtö. Päivällä ihan aurinkoista, paljon ulkoilijoita. Illalla pikkusadetta ja nyt tämmöstä pimiä ajoa.
Joo, kiitos. Mittari sanoo 236,3. Vielä semmonen 64 kilsaa siis. Kyllähän se ison kiitollisen fiiliksen tuo, kun järkkää tämmösen pienimuotoisen pyöräilytapahtuman. Sitten kiinnostuneet ottaa yhteyttä ja lähtee ajamaan. Kuka minkäkin matkan, mutta kuitenkin osallistuu. Omalla läsnäololla ja tekemisellään osoittaa sen, että tämmöiselle matalan kynnyksen do it yourself harrastamiselle on kysyntää. Ihan kiva. Se tuo kuitenkin lisää motivaatiota ajella täällä loppukesän yössä, kun tietää, että tapahtumassa on ollut muitakin kuin minä ja edelleen meikäläisen lisäksi vielä yksi innokas kuski jauhamassa viimeisiä 10 kilometriä myllynsä. Se on niin oikein. Nyt voi kuulkaas hyvät ystävät olla sillain, että tämä reitti todella on nähty niin moneen kertaan. Ja täällä pimiessä ei ole oikein mitään nähtävää. GoPro ei näe niin hyvin kuin minun silmät. Ja sitten ei oikeastaan hirveästi sanottavaakaan, kun se viimeisillä 10 kilometrillä täytyy löytää semmonen rauhallinen moodi, että jaksaa pitää tommosen about 20 keskarin tässä yllä ja viedä tämän homman loppuun. Rottajuokset tietenkin on siistiä. Mutta joo, mä pistän vähäksi aikaa kamerat kiinni ja keskityn jonkin aikaa pitkälti täysin tähän ajamiseen ja palataan jossakin kohtaa asiaan. Jos mittarilukema on 290 ja vähän päälle, pitääkö ottaa kuva Instagramuun? No totta kai! Ihan rauhoituin tähän hetkeksi paikalleni, kuuntelemaan Longinojan korkealla olevan veden aikaansaamien laineiden liplatusta. Mä oon aika monesti tästä tänään startannut uudelle lenkille sekä ajanut yhden sakkolenkin, jotta sai tähän pisteeseen suunnilleen tasalukemat. Nyt viimeinen kierros. Silloin lauantai-aamuna startatessa niitä oli joku about 31 edessä. Nyt on viimeinen kierros. Näin ne pitkät matkat tulee pikkuhiljaa tänne loppupuolelle. Aivan uskomaton fiilis, kun sitä alkaa oikein aattelee. Mitäpä tässä sen kummempaa aattelemaan. Mä tiedättekö lähden tuonne. Viimeistä kertaa tälle sillalle, tällä reissulla. Siitäkin yli 30 kertaa ajettu. Melkein jo renkaan jäljet pystyy näkemään sillan puurakenteissa. Nyt ei lasketa enää edes 10 kilometreissä jäljellä olevaa matkaa. Se lasketaan kilometreissä. Niitä on suunnilleen 3. Eli 1% matkasta on vielä ajamatta. 99% takana. Voitteko kuvitella hei? 99% ajettu. Se on melkein kokonaan.
Ja sitten, onko tässä mitään järkiä, niin sitä nyt voi aina miettiä. 300 kilometriä muuten on mittarissa nyt. Saako tuulettaa? Saa. Yes! Nyt se on niinkö ajettu. Yes! Se on kyllä uskomaton fiilis, kun on saanut tuommoisen eeppisen pitkän matkan suorituksen poljettua loppuun ja pääsee ottamaan tuon loppuselviin. Ai ai. No niin. Sen verran kunniakierrosta tähän vielä tulee, että mitä otan tähän mun Joki Gravel-suoritukseen vielä tämä kotimatka ja heitetään se tuohon 300 päälle ja katsotaan statistiikat sen mukaan. Oikeastaan mä oon aivan älyttömän väsynyt. Mä en jaksa enää alkaa matkamittaria räpeltämään. Niin tehdään sillä tavalla, että tässä lyhyen kotimatkani ajan statistiikka tulee tuohon näytölle tekstinä. Sen halusin vielä täältä katsomosta sanoa, että oli ilo järjestää Joki Gravel-tapahtuma sekä olla yksi tapahtuman osallistujista. Samalla toivotan sulle heipat täältä katsomon puolelta. No niin, siinä oli statistiikat. Nyt, hyvä ystäväni, on tullut aika kiittää sinua siitä, että sinä katsoit tämän videon. Minä toivotan iloa sinun päivääsi. Ja takkuu varmasti. Me nähdään taas seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana. Heippa!